ois haavi, helpottais niin paljon. Niin. Kyllä. Täältä oikeesti tulee aika isoja. Lähtee. Paksu. On se, ei se oo ihan vitonen ehkä. Oh. Ai. Onneksi ei lähtenyt irti. No joo. Välillä ne pääsee tuolle ja karkuun. Oh. Niin. Joo. Tiskastaa vaan si. Mä otan vähän pihtejä ja mulla on puntari. Näillä saat suun auki jostain. Oh, on mulla täällä, se on vaan, no se on 6 kilokin, se varmaan riittää. En tiedä. On se muuten perkele. On muuten iso. Tätä ei päästä pois. Muuten maha ihan tähän. Otetaanko siitä lihat? Pistetään pidemmät.